No mitään kyrvä. Ootitteko te kauankin minua? Joo joo! Säätänä! Piti vaan tehdä ruokaa! Vittu, olisin tehnyt 200 sekuntia! Hei, laita trio. No niin, laita. Rauhoitutta. No niin, laita se trio. Joo, mä en mä pikään dropsa jalkata. Laita se tri... Ei saa. Vittu, kun toi läski ampuu mä jollakin tiitolla. Hei perse, tossa on tyyppejä. No niin, tapa ne läskit jo. Voi, tuolla Raikovalla lakaa niin paljon, että se juoksee tällä paikalle. Se on mun auton vieressä ihan niin, mutta... Ei mennäkö kreatiiveen, kun mä haluan harjoitella, kun mä en ollut Fortniteissa vielä. Mä oon teidän kuningas. Sä oot kyllä enemmänkin, sä oot oikeesti aika paska kuningas. Niin, samaa mieltä. Eikä! Ei tuo, kun tää. Herra Aikuva, mennään tonne shoppiin. Joo. Kiilo. Äkki. Joo. Jee! No mut Raikuva hippa pääs. Tuo näyttää ihan meidän iskältä melkein toi Jussi. Se on tää. Se on tää tyyppi. Tää Spider-Man mä sain eile. Ja sitten ton. Mä näytän minkälaisia skinejä mä sain eilen. Mulla on tää Spider-Man skini. Sitten mulla on tämä. Tämänkin mä sain eilen. Ja sitten tämän. Ja sitten vielä ootapas. Tämä. Nice. Ainakin neljä. Mulla on kaikki Marvel-skinit silloin kun oli Marvelin, mutta joitakin mä en tykkää käyttää. Nyt mä taas rupeen pelaamaan 247 Fortnitea. Vois oikeesti kyllä nyt taas ruveta pelaamaan Fortnitea, kun mä en nyt pelaa yhtään Fortnitea. Niin me ollaan pelattu koko ajan GTA. Mä en kyllä aio siltikään, vaikka pystyy pelata ilmaiseksi Fortnitea, niin mä en jää kyllä siltikään. Vitsi, kun mä haluaisin tappaa ton konopissa olevan tyypin, mutta kun... Ei tästä tuu mitään, kun ne molemmat varaa. Hei, revää mut. Mis jompies on lobbyssä? Eikö mä lopeta? Okei. Okay. Mä Jussikin lopetan. Jussiko lopettaa kans? Joo, se lopetti jo. Okei, okay, no mulla... Se tulee myöhemmin pelaamaan. Okei. Okay.